Amen. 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 Hei sinä, pelaaja. Oletko koskaan miettinyt, mitä tapahtuu Red Ring of Deathin jälkeen? Pääsetkö pilveen vai onko paikkasi Danten luona Infernossa? Mä tulin kertoa sulle sanasta, oikeamielisyyden profetiasta, kolmiyhteisestä konsolijumalasta, jossa on nyt myös sisäänrakennettu LAN-yhteys. Korkeimman ja kovimman pallin päällä istuu boksi, eli kala. Hän, joka on kaiken ilon ja kovan metelin lähde. Kalan vasemmalla puolella istuu paavi. Hän on vasenkäsi, kilpi. Pyhän moderoinnin oikeudellaan hän pitää ilon yllä kalan evankeliumissa, eli Xbox Fin foorumeilla. Kalan oikealla puolella istuu Xbox. Hän on oikeakäsi, miekka. Oikeamielisyyden profeetta, joka sivaltaa vääräuskoisia pyhällä sanan säilällä. Älä kulje enää pimeydessä, vaan löydä uskosi. Vain haloa pelaamalla voit pelastua. Aamen.